hometta. Missä? Älä vaan sano, että meikäläisen korvien välissä. Huhhuh. Tervetuset ja käveli pitkin mettä. Lähti 4:30 aaton kanssa liikenteeseen. Huomenta. Lähti aamu rutiinit hoitaa ja nyt ollaan käppäilty tässä jonkun aikaa. Hyvä tovi. Tai rutiinit kun hommat hoitamassa. Taas harrasta. Tää on ihan sairasta. Tänään on semmonen fiilis, että vois vaikka päikkäät vetää. Pereen purolehko. Välillä. Purolehko juottaa toi. Se on vetänyt niin paljon tässä tunnin aikana. Ees takaisin. Ja juottaa se tuolla. Purolla. Onko sulla vähän vatta sekas? Persellä on lakoko. Huhhuh. Sitten pitää vetää ylämäki. Vielä kävellä takaisin, että päässään tuonne mehtään. Kiva. Ei mitenkään jyrkkä. En mä tiedä, ei se näy etsissä. Kyllä. Silloin joskus 4:30 aikaa, kun lähdettiin liikenteeseen. Silloin oli aika viileä, koska kaikki paikat oli ihan usvassa. Aivan oli niin usvan peitos kuin olla. Ja vaan. Jos mulla olisi ollut Smurfy-mobiilissa sumuvalot. Olisi joutunut käyttämään. Sitten tossa äsken kun tultiin tuolta reunusta kautta, niin siinä oli niin kuusisen pieni kauriin vasa. Ihan yksi. En tiedä missä se lehmä oli. Se oli Aatuukin pienempi. Vai onko lehmä kadonnut? Saattaa se olla jossain sillä. Moi. Mutta oli kyllä. No ei se kauris nytkin sopii ahto paljon. Tää korkeampi. Käsi juomassa. Tuosta täältä. Jos meidän tosta. Näin sitten. Miksi toi nyt vittu taas pelleilee toi vittu potriksi? Mä eilen poistin noin. Mitä vittua? Mitä vittua potriksi? Mähän sanoin sulle, että lopeta se pitää suu soittaa.
Pitäisikö me katsoa toi ensin? Mennään täältä. Katsotaan tää huvikseen. Hei! Helvetti sun kanssa taas. Kohta näkyy mennä kauheet. Tai sitten kuka uskaltaa lyödä vetoon mukaan. Tästä mistä. Syödäänkö eka mansikoita? Odota. Syödäänkö eka mansikoita? Vähän vitumiini. Ihan punaisen. Kyllä nämä mehtämaansekatkin on hyviä. Hei. Yritän tässä nyt ottaa jotain. Tule nyt helvettiin sieltä. Häh? Tänne näin. Häh? Tänne näin. No tuo singahtelee taas niinku ihan joka suuntaan. Mä jaksan. Voin. Kattokas kun siinä on joku nukkunut. Hei. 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 Et vissi on huomannut, että sä oot ihan solmus. Noniin. Se on hyvä, kun tuo koira ei hötkyile yhtään. Mennään sitä. Mennään täältä. Kattokas kun kohta lähtee peunat. Mennään hiippuun hiljaa. Tässä lähetykset pystymään. Vittu tää on jyrkkä. Näin jyrkkä mäki, että mulla on melkein käsi maassa. Odota. Hei. Mennään hissukissu. Ansa. Just täältä. Täältä.
Täältä. Miksi sä vedät sinne päin? Sielläkö ne lukat on? Tule tänne. Eikä mukaan oo yhtä. On kumma, jos se yhtä. Ei oo. Ei yhtään makuulla. Pitäis kello näyttää. Mulla ei oo kelloa tässä. Pitäisikö mulla laittaa toi? Joo. 9.32. Joo, mä ollaan vähän toista tuntia myöhässä. Säädäks mä vähän? Häiritseekö toi teitä kovasti, jos on tossa? Mä näen sit kello. Hei. Tuolla on jotakin, kun tuo repii koko ajan tuossa. Jos me mentäis puhalletaanpa vähän. Hyvä. No, vois se varmaan olla, mutta miten vittu se siirrettiin? Ahto, odota. Kerro mulle. Ei se liiku tästä mihinkään. Olkaa. Aatu, odota nyt vähän aikaa. Hei. Aatu. Hei. Tuolla on jotain elukat. En mä tiedä. Olkoon mitä. Niin joo. Et kaikki ei pysty tästä luurilla säätämään. Kuules nousu täältä varovasti. Muurahaisia tippuu puusta. Ne kostaa varmaan mulle nää myrkyttämistä. Ei mennä nyt sinne suolle. Me ollaan armottomasti myöhässä. Vaikka toi nyt ottaa ilmalla paino. Mennäpä täältä. Kierräpä se puu. Tiedättekö mitä mä tajusin tuossa vähän aikaa sitten? Mä keitin kahvipulloa ja mukit ja kaikki laitoin valmiiksi, mutta ne on siellä pöydällä. Sitten jäi se vitu ämpärikin. Kun se oli mä ajattelin, että mä otan sen mukaan. Tuo reppu, mutta en sit ottanut. Oletko sä pöljäillyt nyt tarpeeksi? Aika paljon tuulekaat.
Ei, kun mä silloin jo aamulla jo keittelin pulloa kahvit. Sitten kun tietäis, tässä on semmonen, kun meitsi laittaa repun ottaa käteen, niin toi menee ihan sekaisin. Se menee kahdesta asiasta niin sekaisin. Se alkaa sitten se hötkyilee koko ajan. Niin se menee kahdesta asiasta, vetovaljaista ja repusta. Heti kun koskiakin vetovaljaa sitä reppuun, se menee ihan vittu sekaisin. Sitten se juoksee ympäri kämppää. Niin alkaa itseäkin vähän ärsyttää. Sitten se käy välillä hyppii päin. Ja kaikki tämä tapahtuu 3 minuutissa. Sitten kumisaappaat on yksi kanssa. Miksi toi nyt vittu chattää pamputtaa tota? Spämmää. Ja pois kaikki nuo taimerit. Ne on vanhoja, aikansa eläneet. Nyt kyllä Aatu tehdä semmonen homma, lyödäpä perse kenttää vähän aikaa kuunnella. Aatulko sanoi, että perse kenttää, niin se alkaa vitu vetää. Niin kuin näkyy. Tuolta se tuli ja tonne se meni. Kohta se tulee tuolta ja tonne se menee. Niin, munkin mielestä toi on vähän. Niin. No niin, hei, et vittu pyöri siellä paskassa. No annetaan se nyt riehu, kun pääsee tuossa konalle. Annetaan se on niin vittu. Sekä. Kato taas. Taas. Toi on ihan sekaisin. Mä en tiedä mikä taivas. Kattokaa nyt tota rauhallista koiraa. Voitko olla hetken paikalla? Häh? Tässä ei ole yli tunti menty. Et millään pysty. No siinä oli se hetki. Se on energian loputonta niin kauan kun ollaan metästä tai jotain töitä tehdään. Mutta sitten kun se pääsee himaan, niin en mä päässyt säätää sitä potriksi. Siinä on nyt joku juttu, kun se ei anna se menee juntturiin heti. En koneella enkä puhelimella. Kokeillaan, olisiko se, en tiedä, olisiko se, johtuisiko se niistä. En mä tiedä mitä mä olin sanomassa. Kato taas. Taas. Vittu kyllä se palvoo toi Potrixikin niin tumppari. Mitähän se yrittää? Se on samalla kuin tuo Elementsi ja Läpsi. Nehän palvoo tota tumppari ihan hullu. Aatu hei. Tehdäpäs sillä nyt sä rauhoitut hetkeksi. Käy siihen. Noin. Katsotaan kauan kestää. Katsotaan kauan kestää. Kestääkö tupakin verran? Mitä veikkaa? No niin, se oli siinä. Hei. Käs maahan siihen. Käy. Maahan. Ei sieltä mitään tuu. Niin on varma. Hei. Nyt paikalla.
Käs siihen maahan. Tää vittu lähtee henki kohta sulta, hei. Mä vittu veuhtaset niin paljon taas. Pappa saa sydäri vielä, kun se veuhtasee niin paljon. Hei, lopetas nyt. Poltetaan tupsa. Se on pakko vähän aikaa puhata. Ihan vittu kuumissa. Sitten on hyvä, kun tuo koira, kun se vielä sehän ei ota kävelyaskel. Sehän menee tuo mettässä. Wow. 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 Hello. Nyt kun mä lukki se oli. Nämä on. Tässä tuo sätti ihan paska. Jos ei ole vihreä tuo teksti, on mun värinen, niin ei mennä nähdä. Pankaa kaikki vihreäksi teksti. Vaalean vihreä. No ei tarvitse. Mä menen käsikopelalla niin tähän asti. Kyllä kiva taas olla ulkona. Kato, nyt alkoi nightpottikin. Mikä sua vaivaa? Potrix ja nightpotti. Mitä vittua? Nyt se on sekas. Hei, pitäisikö meidän lähteä varastamaan niiden mummojen muistikat? Varasta. Tai poimii ennen kuin ne mummot poimii. Okei. Niin se kannattaa vähän ulkona. Kuka muista? Kukko vai kana? Kukko vai kana? Tätä oltiin pentä. Kana. Kukko vai kana? Nyt saa vaikuttaa. Kukko. Okei. Meillä on tuossa tommonen vihreä järvi. Hyvin toi on paikallakin. Oho. Jaa, meinas mennä pitkäksi. Eiks viime viikonloppuna ollut just se virallinen festari viikonloppu, että kaikkialla oli festareita? Ei oo peltoa. Joo, peltoa. Äkkiä kun Vilaseen näyttää järveltä ja sit kun toinen vielä saanut valehtele. Mitä mä tän Potrixin kanssa nyt teen? No niin.
heinäpää. Heinäpää. Tumppitasku aina, muistakaa. Kun olette metsässä. Tumppitasku. Vaikka haiseekin vaatteet. Mene sieltä, mene. No. Vedäpäs mut ylös. Mä pääsen kiven nokkaan. Äläpä revi. Mennään ihan easy peasy. Mennään tätä tukkiautotietä. Tai tukkirattorin jää painaamaan. Aatu. Ihan rauhassa. Hei, tää on mäki. Mäki. Penttimäki, kouri. Se ynnäkin. Sijaani. Nuo poimat. Tiedätte sitten mikä viikko tää viikko on? Tää on viimeinen virallinen viikko Mansonilla. JSP:llä. JSP. Tämän jälkeen saa jäädä omaan olemukseensa. Omaan rauhaan. Mulla ei ole ehkä yhtä notkeat polvet kuin sulla 70. Vähän reilu 60 ihmisen iässä. Kun ei ole nytkään. Tuo meneekö pullo perse siikataan. Sinne saunapuita. No tulee aika paljon noita, kun muuta leikkaa noita vanhassa mettässä varsinkin on sitä lahoa, tyvilahoa. No Raisupoikahan sen tietää. Pitäis kerätä kaikki talteen. Ahto, mennään tosta. Mennään sitä tietä pitkin ja sieltä mennään sinne mettään taas. Mennään se iso ylämä. Kuunneltaan mikä rauhoittaa. Ei sinne. Sitten jos joku vielä ihmettelee, miksi tuossa koirassa on puu.